oikein mukavaa ja syksyistä torstai-päivää sinne kaikille. Jaha, mikä siellä rupesi tökkimään nyt, kun liikenne pysähtyi melkein kokonaan. Jaha. Tuulee muuten aika mukavasti. Kyllä. Tossa näin kaupungilla olin äsken, niin varmaan Kuopion Make varmaan tietää ainakin tämän Antin. Ainakin itse olen kuullut hänestä käytettävän nimeä Hullu Antti, joka sillä pyörällä sotkee menemänsä liikenteen seassa ihan keskellä kaupunkia. Ja jokaiselle, joka vastaan tulee, niin sillä on käsi pystyssä melkein koko ajan. Ja suu käy aivan jumalattomasti, että se on tämmönen... No näitä tämmösiä persooniahan varmaan joka kaupungissa ja kylässä on omansa Kuopiossa on tosissaan. Antti on semmonen kyllä, semmonen kuuluisuus ihan jo melkein, että oksat pois. Muistan ihan jo silloin tosissaan, kun kävin siellä Kemerissä ja niitä tulisia juttuja sieltä Kemeristä, hän lähti tosissaan, niin silloin jo armeijassa kun olin, niin silloin oli Antti jo, että kyllä kai se on ollut tosi pitkä aikaa tuolla Kuopiossa. Kuopiossa heilumassa ja se tosissaan polkupyörällä hirveätä kyytiä viilettää menemään ja käsi nousee kyllä ihan koko ajan melkein käsi pystyssä ja suu käy aivan mielettömästi. Ja muutaman kerran tuolla viinakaupassa olen nähnyt Anttia kanssa, niin se kuperkeikka yhdenkin rupesi heittämään viinakaupassa, sitten vartijat otti sen kiinni ja veivät pihalle, että se on semmonen Antti se. Ja sitten olihan se, joskus aikana oli semmonen hammastahna nainen, joka oman naamansa pisti ihan täyteen hammastahnaa. Se oli ihan täynnä hammastahna, se niinku meikkasi itse sillä hammastahnalla. Mut sitä mä en oo nähnyt pitkille. Kyllähän näitä on. Näitä julkimoita tosissaan. Vaikka minkälaisia. Mut joo, semmoista Anttia tosissaan näin taas. Enkihän ruveta kuvailemaan siinä, vaikka tuskin se nyt pahaksi olisi pistänyt, vaikka YouTubeen pääsisikin. Että pitäisi joskus vähän kysyä, että antaisiko se Antti haastattelua tuuppiin sitten, voisi laittaa sen. Kyllä. Mut jees, ei tässä tämä on kummempia. Minäpä jatkan tässä matkan tekoa ja tällä lailla.